Päivää ja tervetuloa taas Mopo-kanavalle. Eli nyt alkaa jo 6. vuosi tätä mun älytöntä projektia, eli 20 hevosvoiman mopo. Ja kertauksena uusille katsojille, niin tässä projektissa mä yritän siis virittää tällaisen 50-kuutioisen mopomoottorin sillä, että se antaa 20 heppaa tehoa takarenkaalle. Ja mistä minä oon keksinyt tämän projektin, niin netissä luki. Kuulemma semmosia on joskus ollut. 70-luvulla on ollut semmonen 50-kuutioisten mopojen GP-kilpasarja ja sitten on vähän niinku sellainen legenda, että niissä oli 20 heppaa tehoa. Ja tässä projektissa mä yritän kokeilla, että onko sellainen mahdollista kotitallimenetelmillä. Toistaiseksi aika kehennolta on vaikuttanut. Ja hauskaa on ollut ainakin muutaman kerran. Ja nyt mulla ei ole tässä tavoitteena pelkästään tää teholukema, vaan myös se, että mä teen niinku sen pitkälti itse tehtyillä osilla. Ja nyt tämä jakso alkaakin aika poikkeuksellisella tavalla. Eli nyt mä tuun esittelemään sellaisia uutisia, mitkä muuttaa tätä koko hommaa aika huomattavasti. Eli nyt kun tässä on tää 15 hepaa ennätys, minkä mä oon parhaimmillaan saanut, niin nyt mulla on viimeisen kuukauden aikana selvinnyt, että tämä ei pidäkään paikkaansa. Ei pidä paikkaansa. Ja paljonko se on se todellinen teho? Onko se enemmän? Ollaanko jo oikeasti lähellä? No eipä oo, vaan se on valitettavasti vähemmän. Ja uskokaa tai eläkää, mutta se oikea teho on tästäkin vielä niinku hevosvoima alempi, eli nyt on niinku 14 se maksimi. Ja mä selitän kohta, että miten mä oon päätynyt tähän. Ja mistä mä tiedän, että tämä on nyt se totuus. Ja tämä on nyt melko karu uutinen, että jos tämä 20 hepaan tavoite ei ole jo aikaisemmin vaikuttanut mahdottomalta, niin nyt se kyllä viimeistään on sitä. Eli tässä on tää vauhtipäivä penkkihomma, on käynyt joka kesä mittaamassa sen virallisen tuloksen. Ja tällä penkillä on mitattu tehoja jo lähemmäs 10 vuotta. Tässä on mitattu vähän kaikenlaisia laitteita. Ja tähän penkkiin se minun ennätys on siis noin 15 heppaa, ja minä olen ajatellut, että se on se todellinen takarengasteho. Ja tässä on käytetty tällaista GSF-Dyno-ohjelmaa, mikä laskee sen tehokäyrän. Ja nyt tässä ohjelmassa on erikoista se, että tämä on alun perin suunniteltu sellaiseksi katukiihdytysdynoksi. Eli sä pystyt äänittämään sen pyörän kiihdytyksen kadulla ja sitten tämä pystyy sitten äänittämästä laskemaan sen tehokäyrän. Tähän syötetään tämä massa ja kaikki ilmavastusarvot ja välityssuhe. Ja sitten se pystyy sitten äänityksestä tekemään sen niin kiihtyvyyden ja sitten sitä kautta laskemaan tehoa. Mutta tätä pystyy myös käyttämään tuollaisessa rulladynossa. Tämä toimii silloin vaan eri moodissa. Ja silloin kun tätä käytetään rulladynossa, niin tässä on ollut oletus, että silloin nämä ilmavastusarvot ei vaikuta siihen teholukemaan. Ja tässä on aina ollut sellainen oletusarvo, tämä CD 0.5. Ja nyt yksi kaveri sattumalta hoksasi, että se vaikuttaa siihen teholukemaan, vaikka ei pitäisi. Eli siinä rullapenkissäkin se yrittää laskea jonkun ilmavastuksen ja sitten tämä CD-arvo, mikä on ilmavastuskerroin, niin se sitten vaikuttaa siihen. Ja nyt se virhe on siis sellainen, että se lisää sitä tehoa sitä mukaan, mitä nopeammin se rulla pyörii. Eli vaikka tässä minun tehokäyrässä, niin se on aluksi oikea, mutta sitten se ero lähtee kasvamaan täällä. Ja se todellinen tehokäyrä on joku tämmönen. Ja nyt kun mulla on ollut 14 ja 6 tässä, niin se todellinen on joku 13,5. Ja nyt kun tämä on huomattu, niin nyt alkaa käymään järkeä se minunkin jarrupenkin luku. Eli mä oon jo pidempään ihmetellyt sitä, että kun se minun penkki pitäisi olla oikein kalibroitu ja se näyttää noin hevosvoimaa vähemmän. Tai oikeastaan jopa 1,5 heppaa vähemmän. Niin nyt tähän se näyttää samaa. Ja toissa vuoden vauhtipäivillä mitattiin myös tällaisen toiseen rullapenkkiin teho ja siinäkin tämäkin näytti samaa kuin se minun jarrupenkki tai pikkusen vähemmän. Ja kyllähän se vaikuttaa nyt selvältä, että jos 3 penkkiä näyttää nyt samaa, niin sen täytyy olla se oikea teho. Eli nyt se tilanne on se, että tämä todellinen takarengasteho, niin se on vielä tätä alkuvaihtikin surkeampi. Ja tämä kyllä pitää täysin paikkansa. Mulla ei ole mitään epäilystä tässä vaiheessa, etteikö tämä ole se todellinen teho. Ja nyt kun mä mietin tätä 20 hepan tavoitetta ja kaikkia niitä huhuja ja väitöksiä, että se olisi mahdollista, niin kyllä se täytyy valitettavasti sanoa, että en mä usko tähän enää itsekään.
Ja silloin aiemmin kun mä sain ne tehot tähän 15 kohdalle, niin no se oli aika vaikea uskoa jo silloinkin, mutta siinä se ehkä jollain tavalla näytti vielä mahdolliselta, koska mä en ole vielä kokeillut monta eri sylinteriä enkä sitä pyörivää luistiimua. Sillä pyörivällä luistillahan saisi huomattavasti lisää tehollisia kierroksia. Mutta nyt kaiken tämän jälkeen, jos se teho onkin vain 14, niin kyllä tässä voi todeta, että tämä 20 on käytännössä mahdotonta. No niin, ja seuraavaksi mä ajattelin todistaa, että nämä parhaatkaan viilaajat, mitä netistä löytyy, niin nekään ei ole saanut sitä 20 heppaa oikeasti takarenkaalle. Eli nyt kun mennään tällaiselle FreeTech 50-sivustolle, niin tämä on sellainen eurooppalaisten harrastajien tekemä kilpasarja, missä ajetaan näillä 50-kuutioisilla kaksitahtipyörillä. Tämä on vähän niin kuin toteuttaa uudestaan sen vanhan 50-kuutioisten GP-sarja. Ja ekana käydään taas läpi tämä väite, että kun tänne menee kattoon näiden heppujen pyöriä, niin sieltä 20,5 heppaa lukkeetta takapyörältä, sitten sieltä plus miinus 20 heppaa ja täällä 20 heppaa. Ja sitten tässä on varmaan kaikista kovin, täällä on 23 heppaa, huippunopeus 160. Ja tästä näkee, että tämä ei ole mikään turha kaveri, että tässä ei ole mitään kaupasta saatavaa osaa suoraan. Ne on kaikki jollain tavalla muokattu tai tehty kokonaan itse. Eli kellään ei taida olla alle 20. Ja sitten kun menee tänne YouTubeen, niin täällä on ajovideota tämän 23 heppasen pyörän kyydistä. Tää tyyppi on tehnyt paljon näitä ajovideoita ja ne on tosi hyviä. Kannattaa katsoa, niin saa käsityksen, että minkälainen suorituskyky näissä on. Ja kyllähän tuo menee hurjaa vauhtia. Tämähän on GPS-nopeus, taas sen GoPro-kameran tekemä tämä mittari tässä. Ja 155 kilsaa tunnissa 50-kuutioisella moottorilla, niin kyllä siinä täytyy olla jo tehoa. Ja minä nyt en pistä tätä videota tässä pyörimään, mutta mä saan tästä monesta eri kohdasta niin kiihytyksiä. Ja nyt mä aion esitellä niin uskomattoman keksinnön kuin se, että mä pystyn tästä kiihytysäänityksestä laskemaan sen teho. Ja mihin tällainen perustuu, niin nyt tämän ChatGPT-aikakaudella niin mä saan tästä erittäin hyvää selostuksen. Ja tässä on perusteet tällaiselle katuäänitysdynolle. Ja teho on se, että saadaan kaikki vastusvoimat ja sitten kerrotaan ne nopeudella. Ja sitten mistä saadaan se pyörän nopeus, niin se saadaan siitä, että tietää moottorin kierrosluku. Sitten kun tietää välityssuhe, niin saadaan renkaan kierrosluku. Ja sitten kun tietää se renkaan kehäpituus, niin siitä saadaan nopeus. Ja sitten kiihtyvyys saadaan siitä, että se nopeuden muutos jaetaan ajalla. Eli siitä kiihytysäänitteestä saadaan niin kymmeniä pisteitä, niitä nopeuspisteitä, niin siitä saadaan sitten kiihtyvyyskäyrä. Ja sitten mitä ne vastusvoimat on, niin se on inertiavoima, tai tämä niin massan vastustus. Massa vastustaa kiihtymistä. Sitten on ilmanvastus, ja se saadaan tällaisella kaavalla. Tässä on ilman tiheys, sitten ilmanvastuskerroin, sitten sen pyörän otsapinta-ala, että kuinka iso se keula on. Ja sitten on tämä nopeus toiseen potenssiin. Ja sitten on rullausvastus niistä renkaista. Se saadaan sellaisella yleisellä rullausvastuskertoimella ja sitten siitä pyörän massasta. Eli nämä kokonaisvastusvoimat saadaan laskemalla nuo yhteen. Ja sitten kerrotaan vaan sillä nopeudella, niin sitten saadaan teho kilowatteina tai watteina. Ja sitten se muutetaan hevosvoimiksi, eli tämä metrinen hevosvoima on PS. No niin, ja nyt luonnollisesti testataan tätä systeemiä ensin tällä mun omalla mopolla, koska muutenhan mä voisin tässä näyttää vaikka ihan mitä tahansa arvoja. Ja nyt mulla on tässä video, kun mä testaan huippuja viime kesän vauhtipäivillä. Ja tässä mä kiihytään ykkösvaihteelta vitosvaihteelle, mutta se ei jaksa vettää loppuun sitä, niin testataan vaan niinku kakkos-, kolmos- ja nelosvaihteella. Ja nyt mä oon äänittänyt tällä Audacityllä ne eri vaihteiden kiihytykset, ja tällä nelosvaihteella se kuulostaa tältä.
Ja nyt mä oon koodannut Pythonilla tämän koko ohjelman, mikä pystyy tekemään se tehokäyrän lasku. Ja ei nyt aleta käymään tässä mitään koodeja läpi. Ja tosiaan, niin kuin mä tuossa alussa sanoin, niin se GSF-dyno pystyy myös tekemään tämän äänitysmittauksen. Tämä toimii ihan samalla tavalla kuin se, mutta mä en nyt käytä sitä, koska se ei toimi tässä mun koneella. Tämä on pelkkä kuvakaappaus. Ja mä halusin tällaisena koodaushaasteena tehdä samanlaisen ja sitten jatkokehittää sitä paremmaksi. Ja nyt käynnistetään se tuolle nelosvaihteen äänitteelle. Ja tässä nyt näkyy, että se onnistui kaivamaan siitä se moottorin, että miten se moottorin taajuus nousee. Ja nyt kun tämä hertsilukema kerrotaan 60, niin siinä on suoraan se moottorin kierrosluku. Ja sitten se teholukema on ikään kuin piilossa tässä käyrössä, että kun se täällä nousee jyrkemmin, niin silloin on isompi teho. Ja sitten kun täällä lopussa se lakkaa nousemasta, menee tasaiseksi, niin silloin moottorin teho on loppunut. Tai se ilmavastus on kasvanut niin suureksi, että se ei enää kiihy. Ja sitten tässä on myös tällainen manuaalimoodi, jos se ei jostain syystä, joskus nämä äänitteet on niin kohinaisia, että tämä ei toimi, niin sitten tässä näkyy tällainen spektrogrammi, niin täältä voi silmämääräisesti klikata sitten pisteitä tähän, niin tälleen manuaalisesti saa myös sen käyrä. Ja sitten seuraavaksi tulee tietenkin nämä tehonlaskentaparametrit, eli massa on 145 kiloa, ja sitten on tämä CD eli ilmanvastuskerroin. Ja tämä nyt on ehkä se kaikkein vaikein osuus tässä, että mistä mä tiedän, että mikä se ilmanvastuskerroin on. Ja tämä arvo periaatteessa kertoo, että kuinka sulavan muotoinen se on se pyörä. Sellainen pelkkä neliö, niin kuin joku lautaneliö, kun se menisi ilman läpi, niin sen kerroin on 1. Ja sitten nykypäivänä jotkut parhaat sarjatuotantoautot, niin niissä on 0,2. Mutta sitten moottoripyörissä ne arvot on melko kehnoja. Jossain enduropyörissä voi olla niin kuin myös lähemmäs 1. Mutta sitten mä oon pitkällisen googlettelun jälkeen löytänyt semmoiset arvot, että kyykkypyörällä se on niin kuin noin 0,5-0,6. Mutta tämä on sellaiselle ratapyörälle, missä on katteet, ja mullahan ei ole mitään katteita. Eli kyllä mä sanoisin, että se täytyy olla jonkin verran huonompi. Ja mä oon tässä nyt jo testaillut aika paljon, ja mä oon päätynyt siihen, että se on 0,7. Ja sitten on tämä otsapinta-ala, ja tämän pystyy itse laskemaan. Eli mä otin tällaisen kuvan, kun mä oon tässä pyörän päällä, ja sitten tästä pystyy tällä kuvankäsittelyohjelmalla laskemaan nämä pikselit. Eli tässä on niin tämä siluetti. Ja tästä saat, että paljonko on pikseleitä, ja sitten mulla on vertailumitta. Mä tiedän, että tämän eturenkaan halakasia on 58 senttiä. Niin mä pystyn sen perusteella skaalaamaan, ja sitten saa sen pinta-ala siitä, ja se on 0,36 neliömetriä. Ja sitten on tää rullauskitkakerroin, ja nyt mä oon googlettanut, että tällaiselle moottoripyörälle se voi olla 0,015. 0,02 alkaisi olla jo aika iso arvo, ja sitten vissinkin jollain kilpapolkupyörillä se menee alle tuon 0,010. Ja sitten mä tiedän tämän välityssuhteen, mikä on ollut tällä vaihteella. Ja sitten on tää takarenkaan ympärysmitta. Ja sitten vaan painetaan tästä tehonlasku. Ja siinä on nyt röpöinen käyrä. Ja paljonko on teho. Eli se on niinku vähän yli 13,5 heppaa. Ja tässä mulla on nyt vertailukäyrä siihen mun omaan penkkiin vejetty. Ja tässä pitäisi olla samat tehot. Muistaakseni suuttimen vaiho ja sitten lämpötila on tietenkin muuttunut. Ja tässä on se on tää sininen käyrä eli 13,3. Eli nythän tää minun oma penkki näyttää siis oikein. Paitsi että siinä saattaa olla se perämoottorin jaksossa löytynyt virhe vielä. Eli se olisi tästä vielä vähän se isompi. Ja sehän vastaa mun mielestä täydellisesti. Tässä on 13,7 ehkä. Ja sitten jos sen puki ottaa huomioon, niin tässäkin pitäisi olla joku 13,7. Ja sitten huipputehon kierrosluku on täysin sama, tai no ei nyt ihan sama,
Tässä on 13 800 ja tässä on 13 300, mutta mä muistaakseni tässä en huuattanut sitä niin ihan loppuun asti. Ja nythän tämä ei vielä ole riittävää todiste, että tämä toimii, koska nyt jos mä ruuvaan vaikka tätä CD-arvoa, niin silloinhan tuo muuttuu. Mähän pystyn tuota ruuvaamalla laittaa sen justiinsa siihen oikeaan kohtaan. Mutta nyt se todellinen testi on siinä, että näyttääkö tämä eri nopeuksilla samaa tehoa. Ja silloin jos nämä ilmavastusarvot on oikein, niin silloin se näyttää. Ja nyt kokeillaan kolmosvaihteella kiihdytys. Kolmosvaihteella tulee enemmän kuin 14, 14,5. Ja sitten kakkosvaihteella tässä siellä on jotakin kohinaa, niin tämä automaattinen tunnistus menee pieleen. Niin nyt mun pitää käsiin laittaa tähän. Ja kakkosvaihteella on niinku 14. Ja nyt näillä kolmella vaihteella se ei ole ihan sama, mutta se on niinku alle 1 hevosvoiman tarkkuilla sama. Ja tämä huipputehon kierrosluku pysyy samana. Ja tässä täytyy sallia pieni epätarkkuus, koska se äänitteen resoluutio ei ole niin hyvä, että se saisi niin tarkasti sen taajuuden muuttumisen. Mutta tämäkin on mun mielestä niin yllättävän hyvä. Eli mun mielestä se on plus miinus 0,7 heppaa, millä tämä näyttää oikeisen teho. No niin, ja sitten polttava kysymys, että paljonko on todellinen takarengasteho tässä FreeTech-pyörässä. Ja mä otin tästä videosta äänitteen. Tässä se kiihyttää ilmeisesti isommalla vaihteella 130 tänne 149. Ja nyt minun pitää arvata nämä arvot tälle. Ja nyt mä veikkaan, että sillä on jonkun verran enemmän painoa, koska tuo minun pyörä on ihan riisuttu. Ei se painakko vähän yli 60 kiloa. Mutta näillä on nämä kilpurit on tämmöisiä oikean runkoon tehtyjä johonkin Honda RS125 tai jonkun Yamaha TZR runkoon tehtyjä. Niin mä nyt arvelen, että tää painaa joku 10 kiloa enemmän. Ja sitten tuo kuski saattaa tietysti myös painaa enemmän. Niin mä laitan tähän, että se on 15 kiloa enemmän painoa. Ja sitten on tää ilmavastuskerroin, niin minä nyt väitän, että sillä on 0,60. Ja mä oon tätä aika paljon googletellut, ja se tuntuu olevan, että se on se 0,5-0,6 tällaiselle, missä on katteet. Ja nyt jos miettii, että minulla ei ole katteita ollenkaan, mutta tässä on tällainen täydellinen etukate, että se on sileä tästä eestä ja keskeltä. Ja sitten kun noissa on tää muhkura tällä perässä, niin tämä varsinkin pitäisi auttaa. Koska yleensä näissä ilmanvastusjuttuissa kaikkein pahin ongelma on se, että tänne perään jää semmonen pyörre, koska se loppuu tällainen äkkinäisesti tämä kuskin kroppa tässä. Niin sitten jos täällä perässä on joku jatke, niin se ei tee niin isoa pyörrettä sitten. Ja sitten tämä otsapinta-ala on todennäköisesti hyvin lähelle samaa kuin minulla. Jos katsoo tätä mun kuvaa, niin tässähän on tämä kuljettaja tekee suurimman osan tästä. Tämä pyörä jää käytännössä kokonaan tänne kuski alle. Ja sitten jalat on tässä se etukate vaan silottaa tämän keula. Ja sitten näillä on vielä pienempi eturengas. Mulla on 18 tuumia ja näissä on 17. Ja rullauskitkakerroin on sama. Ja sitten on tää välityssuhe. Mä en tietenkään voi tietää, että mikä välityssuhe näillä on. Mutta sen pystyy laskemaan sitten kierrosluvusta ja GPS-nopeudesta. Nyt sen takia tää on niin hyvä, kun tässä näkyy tää GPS-nopeus, niin niillä kierroksilla, millä se menee tätä nopeutta, niin mä voin vaan olettaa jonkun kuvitteellisen kokoisen renkaan. Mä nyt oletan se 17 tuumaisen. Ja sitten sen perusteella voi laskea sen välityssuhteen. Siinä ei tarvitse tietää tarkasti sitä renkaa ympärysmittaa, koska se on vaan tämä sen kierrosluvun ja nopeuden jakolasku. Ja nyt tässä pätkässä tämä välityssuhe on tämä 12,13 ja renkaan ympärysmitta 1,86. Ja sitten lasketaan. Ja siellähän meillä on keskimäärin
sanoisinko 17,5 heppaa. Tässä nyt on tällaista kohinaa ja sitten se on täysin tasainen, koska tää on niin kapealta alueelta. Mutta tämä kuitenkin on se teho, mikä sitä kiihyttää kaikkien noiden vastusarvojen mukaisesti. Ja 20 piti olla. 23. Minusta ei oo. Mutta tämä on vasta yksi mittaus. Katsotaanpa lisää. Tässä on tämmönen, missä on eri rataa ja sitten vähän hittaammalla nopeudella. Eli pitäisi olla ihan erilainen se ilmanvastus. Ja tässä on tää välityssuhe nyt 17,42. Koska sillä on pienempi vaihe ja hittaampi nopeus. Ja tässä näköjään pitää laittaa manuaalisesti nämä pisteet, kun siitä ei muuten tullut oikein järkevän näköinen. Ja täälläkin on maksimi tuossa 18 kohdalla ja laskee vähän. Ja nyt kun se kiihyttää tässä pienemmällä vaihteella, niin näissä on yleensä sellainen, että silloin se pakoputki ei ole vielä niin kuuma, niin silloin ne yläkerrostehot on pienemmät. Eli tämä täsmäisi siihen. Tässä on vielä parhaat tehot alemmilla kierroksilla. Ja nyt tähän kun mä laitan manuaalisesti nämä pisteet, niin tästäkin tulee tietenkin jonkun verran virhettä. Mutta jos kokeillaan toisen kerran. No nyt on vähän vähemmän 17,5, mutta ei ole kovin suuri ero. Ja samalla lailla laskee tällä lopussa. Eli hittaammallakin nopeilla on hyvin samansuuntainen tulos. Ja sitten kolmas. Tässä on taas eri radalla. Tässä on aika kova nopeus. Ja edelleen samaa luokkaa 17. No ehkä se 17,5 taas. Ja kierroslukualue on ihan sama. Sitten mulla on tämmönen Exceli, mihin mä oon kerännyt näitä. Mulla on täällä 16 eri kiihytystä. Ja kaikissa on eri rataa tai sitten eri kohdassa samaa rattaa. Ja se pyörii tässä 17 ja 18 välissä. 17, 17, 17, 18. Ja sitten täällä on mielenkiintoisesti, täällä on 2, missä on 19. Ja se todennäköinen syy siihen näkyy tässä videolla, eli tässä toisessa tommonen 125 pyörä tulee ohi. Ja se ajaa tässä imuussa. Eli se pikkasen kiihtyy nopeammin siinä. Ja sitten tässä on toinen, missä on 19,5. Niin tässäkin se ajaa imuussa ja paljon lähempänä. Ja sitten mä oon löytänyt viimeisen todistuskappaleen näistä tämän tyypin videoista. Oikeastaan muuta ei edes tarvittaisi. Eli tässä videon lopussa näkyy tämmönen, kun se mittaa tuota moottoria tämmöisessä moottoripenkissä. Ja tästä näkee, että se mittaa sen teho sitten moottorin eturattailta, missä se teho on tietenkin isompi mitä takarenkaalla. Ja sitten kun zoomaa tänne koneen näytölle, niin tässä käy 21 heppaa tässä näytöllä. Ja nyt ilmeisesti se 23 on ennätys tähän moottoripenkkiin. Ja nyt jos laskee semmoisella yleisellä 20% tehohäviöllä, että paljonko se takarengasteho pitäisi olla. 18,4. Ja ei taida olla sattuma, että tää on niinku yhden hevosvoiman haarukassa tuohon minun äänitysdynnoon. Ehkä jopa pienemmässäkin haarukassa. Ja jos tämä saa 23 heppaa sitten eturattailta, niin se on jo todella kova. Ja tästähän näkee, että tämä ei ole mikään sunnuntai-virittelijä. Tässä on kokonainen dynotushuone. Saattaa se olla jonkun verran viilannut tuota moottoria, että se on saanut nuo tehot. Ja nyt kun katsoo tätä muua hollantilaisen virittäjän videota, mikä on minua inspiroinut ja ärsyttänyt jo varmaan 10 vuotta. Ja tässä siis väitetään, että 24,2 lähtee takarenkalta. Mä oon siis erikseen kysynyt, että onko se takarenkalta. Ja tässä mopo huutaa niinku hullu. Äänen perusteella tehoa kyllä todellakin on. Ja 24 näyttää tehopenkki. Itse asiassa tämäkään ei ole edes se ennätys.
Mä en löyä sitä videota enää, mutta siinä parhaassa oli 25,2. Niin kyllä minä nyt näin 10 vuoden jälkeen lopultakin voi sanoa, että tämä ei pidä sitten millään tavalla paikkaansa. Ei vaan voi pitää. Kyllähän tämä moottori tässä huutaa niin hyena. Yli 18 000 kierrosta. On siinä paljon enemmän tehoa kuin minulla, mutta tämä 24 on täysin tähtitieteellinen lukema. Ei sitä voi kyllä mitenkään olla takarenkalla. Ja miksi se sitten väittää, että tämä on takarengasteho, niin no se ehkä tämä Dynon tekijä sanoo, että näin on, mutta se on oikeasti joku korjattu lukema. Tämä on oikeasti moottoriteho. Se on jollakin kertoimella vaan säädetty, että se on suunnilleen se moottoriteho. Minun veikkaus on se, että nämä tehopenkit on vaan haluttu tehdä sillä tavalla, että se vastaa sitä moottoripenkin tehoa. Koska se takakumin aiheuttama tehohäviö on niin iso, että ne on vaan niin onnettoman pieniä ne todelliset takarengastehot. Ei tuu pahaa mielikö tämmöisessä penkissä. Ja pakko laittaa tähän loppuun vielä tällainen, että mä oon löytänyt varsin kattavia aineistoja siitä, että näillä takarengasdynojen virheillä on jo vuosikymmenten perinteet. Eli kun googlaa tämmöiset, että Dynojet Foods PDF, niin täältä löytyy varsin mielenkiintoisia juttuja. Täältä löytyy tämmöisen amerikkalaisen tehopenkkivalmistajan tämmöinen tiedonantodokumentti, että miksi hevosvoimalukemat ei täsmää. Ja sitten täällä nimetään syylliseksi tämä Dynojet, joka on tällainen amerikkalainen valmistaja näille takarengaspenkeille. Ja tämä Dynojet on ollut siis joskus 80-luvun puolivälissä ensimmäinen, joka on tuonut markkinoille tämmöisen niin kuin harrastajille tarkoitetun takarengasdyno. Ja sitten täällä lyhyesti sanottuna selitetään. Tässä on ote tällaisesta artikkelista, missä tämä Dynojetin perustaja on kertonut siitä, että miten se keksintö syntyi. Ja sitten täällä kerrotaan, että vaikka ne miten yritti tehdä sen kaiken oikein, niin ne oli kummallisen alhaisia ne takarengastehot. Siinä kokeiltiin tämmöistä Yamaha V-maksia, jossa piti olla 145 heppaa moottorilla, mutta siihen takarengaspenkkiin tuli vain 90. Ja sitten joissain muissa tällaisissa moottoripenkeissä tuli 120. Ja sitten tässä kerrotaan, että ne päätyi siihen, että säädetään se penkki sillä tavalla, että se näyttää sitä oletettua moottoritehoa. Se ei vaan voinut pitää paikkaansa se surkea takarengasteho. Tässä puhutaan tämmöisestä agreement realitystä, eli semmoinen niin kuin yleinen käsitys, että mikä sen pitäisi olla sen teho. Ja sitten tämä Superfluin dokumentti toteaa, että on sellaisia yleisiä arvioita, että tällainen Dynojetin penkki näyttää niin 5-21% liikaa. Ja jotkut jopa uskoo, että se on muuttuva asteikko, että se vaihtuu sen nopeuden tai tehotason mukaan, että paljonko se näyttää liikaa. Ja sitten tällä ehdotetaan, että pitäisi alkaa käyttää tällaista DJHP-lukemaa, eli ei mikään oikea hevosvoima, vaan Dynojet hevosvoima. Ja siinä ei ole kyse mistään säätilakorjauksista tai mistään mitatuista kitkakorjauksista, vaan se on vain joku hatusta vejetty korjauskerroin. Ja nyt on aika helppo päätellä, että jos tämä Dynojetti on tehnyt 80-luvulta asti niitä penkkejä ja saavuttanut varmasti semmoisen tunnetun aseman markkinoilla, niin kuinka moni on sitten säätänyt sen omaan penkin sillä, että se näyttää samaa. Totuutta en tiedä, mutta voin kyllä arvella. Ja nyt mä oon viimeistään ymmärtänyt tämän takarengastehopenkin ongelmallisuuden. Ja se on siinä, että se tehohäviö sitten takakomista, niin se on paljon isompi, mitä mä oon joskus aikaisemmin ajatellut. Ja sitten siinä on vielä sellainenkin ongelma, että se häviön määrä kasvaa. Mitä tehokkaampi se moottori on, niin sen enemmän katoaa tehoa siihen niin kuin takakomin lämmittämiseen. Nyt jos miettii, että jos mä saisinkin siihen moottoriin lisättyä 6 heppaa jollakin ihmeviilauksella, jos mä teen vaikka 100 sylinteriä ja 100 putkea ja kokeilen ne kaikki 100 000 kombinaatiota, niin sekään ei riitä, koska se häviö lisääntyy. Oikeasti mun pitäisi lisätä siihen moottoritehoa varmaan niin 10 heppaa, että saisi takarenkalle 20. Eli onko tämä nyt sitten täysin mahdotonta, että pitäisikö tässä luovuttaa?
Ja mä oon nyt tullut siihen tulokseen, että tää 20 ei tule onnistumaan vapaasti hengittävällä moottorilla. Mutta nyt jos lähdetään näihin niinku huijausjuttuihin, eli ei mitään hyperventtiiliä, sellaiset oli harhakuvitelmia. Mutta nyt jos kaetaan sinne tankkiin nitrometanolipolttoainetta, tai sitten se kuuluisa, että laita holsetti, eli turbo. Mutta nämä on molemmat vähän sellaisia, että se ei ole mikään semmoinen sormien napsautus, että kaijat tankkiin se nitrometanoli ja otetaan 20 hyppaa. Siinä nyt tulee ainakin se ongelma, että se polttoaineen virtausmäärä on niin valtava tällä, että tällainen normaali kaasari ei ainakaan suoraan toimi. Ja sitten se mäntä sullaa niin helposti, että ei sitä vaan niin tuosta vaan kokeilla. Ja sitten tää turbo on sellainen, että tää vaatii vielä enemmän rakentamista ja sitten siinä on sellainen perusongelma, että ei taho löytyä niin pientä turboa, mikä pystyisi ahtaan tämmöistä näin pientä moottoria tehokkaasti. Ja mä nyt veikkaan, että siellä joku sanoo, että kyllä pystyy, mutta mä voin sanoa, että mä oon tutkinut tätä aihetta aika paljon ja ei se ole minusta niinkään varma juttu, että se saa oikeasti toimimaan. Kyllähän se aina pärisee, mutta antaako se yhtään enempää tehoa? Mutta mä nyt sanoisin, että jossain kohti voisi kokeilla ainakin tätä nitroa, että saadaan niin joku ajatus piettyä tässä, että saataisiin se 20-heppanen mopo. Mutta nyt tällä vapaasti hengittävällä moottorilla, niin minä olen nyt uudelleen arvioinut sen tavoitteen. Ja se on 17 heppaa. Tämä on sellainen, että sen pitäisi tunnetulla teknologialla onnistua. Ja minä saan nyt tästä sen mielenkiinnon, että pystynkö mä tekemään tää sillä itse tehdyllä sylinterillä ja muilla itse tehtyillä osilla. Eli tämä on se NS20. Eli yritetään nyt saada tuo 17 siihen takarinkalle ja sitten jos intoa riittää, niin kokeillaan tuota nitrometanolia. Tästä saa sitten sellaisen päätöksen siihen projektiin, koska tämä polttoaine on niinku rakettipolttoainetta melkein. Siinä saattaa tapahtua räjähdys. Se moottori räjähtää tulipalloksi siinä. Se olisi semmoinen hyvä päätös tälle sarjalle. Ja tämä on nyt silleen vähän ikävä, kun tässä joutuu tunnustamaan, että ei tää 20 hepaa mopo olekaan semmonen juttu, mitä aluksi luuli, että se on. Mutta on tämä siltikin mielenkiintoinen oppimisprosessi, että nyttenkin tässä on ymmärtänyt noista teho-penkeistä pari oleellista juttua. Ja kaikki ne ongelmat, mitä liittyy siihen, että mittaa tehoa jostakin kumiselta takarenkalta. No niin, ja nyt taitaa olla tää video intro jo puoli tuntia pitkä ja nyt voisi pikkuhiljaa aloittaa näitä muutosjuttuja taas. Ja seuraavaksi mä aion viimeistellä tämän vanha sylinteri. Nyt tässä on edelleen muutama juttu, mitkä ei ole ihan optimaalisia. Ja nyt kun on selvinnyt, että se oikea tehotavoite onkin 17 eikä 20, niin nyt tässä käy paljon enemmän järkeä se, että keskitytään yksityiskohtien viimeistelyyn, eikä yritetä hakea jotakin hopialuotia, mikä yhtäkkiä nostaisi monta kymmentä prosenttia sitä tehoa. Nyt mä saatan ehkä ymmärtää, mistä se johtuu, se ei vaikuta ilmiö. Se johtuu siitä, kun sitä tehoa ei ole mahdollista enää nostaa kovin paljon. Yllätys. Ja mä oon jo aikaisemmin miettinyt, että onko mitään järkeä lähteä viimeistelemään tätä sylinteriä, koska se on todennäköisesti täysin turhaa. Mutta nyt se tuntuu paljon järkevämmältä. Jos saa kaikki yksityiskohdat viimeisteltyä, niin kyllähän sillä päästään lähemmäksi tuota tavoitetta, ainakin luulisi. Ja nyt tässä jaksossa kokeillaan myös tämä kisapensa viimeinkin. Mä sain tämän lahjoituksena joku vuosi sitten. Mutta mä en oo tätä ehtinyt kokeilla, kun mä haluan tehdä semmosen perustellun kokeilun, eikä mitään semmoista, että mä kaajan tankkiin ja sitten sanoo, että ei vaikuta. Vaikka niinhän se kyllä lopulta tulee menemään, mutta pitää siihen vähän semmoista esipuhetta tehdä. Mutta onhan se mahdollista, että tälläkin saadaan pieni parannus. Ja tämähän ei ole nyt ollenkaan sama juttu kuin se nitrometanoli. Tämä on sellaista bensatyyppistä polttoainetta. Se nitrometanoli on ihan oma juttusa. No niin, eli nyt olisi aika tehdä taas viilausta, mikä ei varmasti vaikuta.
Eli nyt pitäisi viilata loppuun tämä minun ihana alkuperäinen sylinteri. Ja nyt täällä olisi muutama parannettava juttu. Eli ensimmäinen on se, että tämä A-aukko on nyt liian kapea. Tässä on tämmönen hirveä tämä väliseinä. Tuo on niinku varmaan 3,5 milliä leviä. Ja se pystyy olemaan semmonen milli. Ja se on nyt jäänyt noin leviäksi, kun mä siinä sylinterin tekovaiheessa, niin mä en huomioinut sitä, että tämä väliseinä levenee sitten, kun tää porataan tää sylinteri. Eli tästä saa 2 milliä leviämäksi tuota. Ja tässä on muutenkin aika kapea tää A-aukko. Mutta tämä nyt on se Overmarssin huuhtelumalli, sen lennokkimoottorin huuhtelumalli. Siinä on kapeampi tää A. Ja sitten toinen ongelma on se, että tää C-aukko on liian matala. Ja tämä jäi oikeastaan vähän samasta syystä, että se oli niissä kernoissa oikein, mutta sitten kun tää porattiin, niin sitten tää laski liian alas. Ja tämähän on ollut jo pitkään, tai mä oon tiennyt tämän jo kauan, ja se oli joskus vielä matalempi. Mutta se syy, että miksi mä en ole aikaisemmin näitä korjannut, niin no, tietenkin se perus ei vaikuta ajatteluun, että minä nyt ajattelin, että ei tämä C-aukko välttämättä niin paljon haittaa, jos se on matalampi. Mutta sitten on myös se, että kun mä en ole yleensä halunnut tehdä 2 muutosta kerralla tai useampaa muutosta, niin kun mä oon aikaisemmin viilannut tätä pakoaukkoa, niin sitten mä en ole viittinyt tehdä mitään muita muutoksia siinä samalla kertaa. Ja sitten mä oon pitänyt tärkeämpinä näitä pakoaukon viilauksia. Mutta nyt korjataan nämä kaikki ongelmat kerralla. Turhaapa näitä on enää alkaa yksittäin kokeilla, se on vaan ajanhukka. Ja nyt kolmas ongelma tässä on se, että silloin kun tuo mäntä on tuolla, niin nyt se on tuossa P-aukon tasalla. Tuossa ei ole nyt rappua. Niin täällä A-aukossa tuo alareuna on liian alhaalla. Se nyt ei kovin hyvin näy tässä, mutta se on varmaan millin tuo männän reunan alapuolella. Ja tuo ei ole hyvä. Se pitää täyttää tätä alareunaa. Foorumikurujen mukaan tämä vaikuttaa yllättävän paljon, että ne on ihan tässä männän tasalla. Voisin kyllä kuvitella, että saattaa vaikuttaakin, koska se on niin pienen hetken ajan tässä ihan alhaalla tämä mäntä. Niin silloin se olisi parempi olla, että se pääsee se ilma tuolta mahdollisimman hyvin. Mutta vastaushan jo tiedetään, että vaikuttaako se. Ei se vaikuta. No niin, ja sitten mä esittelen minun uudistetun tämä huuhtelulääkärin kulmaporo. Eli tällä on hyvä porata noita sylinterin huuhteluaukkoja. Ja mä oon tehnyt tämän jo alun perin yli 10 vuotta sitten, mutta tässä oli tämä yläpää oli tämmönen aika huono. Mä oon tehnyt tän niin pelkästään pylväsporakonnoissa. Vanha pultti. Sitten tuo teräreikä ei ole tietenkään ihan keskellä. Kun se on siellä silmämääräisesti porattu, niin se vähän vipahtaa se terä. Ja sitten tässä on kiinalaiset kuulalaakarit, mitkä on tietenkin ihan väliet. Niin nyt mä tein paremman version, mikä on paljon pienempi. Ja sitten tuolla on laakerina sellainen pronssiholkki. Ja se pronssi on tietenkin itse valettua pronssia. Mä sekoitin siihen kuparia ja messinkiä ja alumiinia ja mitähän muuta siihen meni. Niin siitä tuli sellainen ihan kummallisen kovaa metalli, jota on tosi vaikea työstää. Jos sitä yrittää porata normaalilla pikateräsporalla, niin se menee nopeasti tylsäksi se pora. Tuo on vähän niin kuin karkastua terästä. Niin tässä ei ole juurikaan välystä ja sen ei pitäisi kuluakaan. Pikkusen pitää välillä laittaa öljyä tuonne. Ja nyt tämän pitäisi olla paremmin keskitetty tämän terä. Ääni on niin kuin Aijosa hammaslääkärin poraus, paitsi että paljon hirvittävämpi ääni.
Tässä kun viilataan näitä huuhteluita, niin tässä on yksi periaate se, että mahdollisimman syvältä yritetään pitää se seinän kulma samana. Että ei pelkästään tästä, niin kuin, tästä aukosta. Ja sen takia tämä onkin niin tärkeä tämmöinen kulmapää, mikä sopii tänne kunnolla, että sitä pystyy kääntelemään ja työntämään sen tonne. Niin nyt mä yritän myös muotoilla nämä nurkat niin mahdollisimman teräviksi, että se on niin mahdollisimman paljon neliön muotoinen. Nyt tähän on tämmöisiä aika pyöreitä. Niin joo, ja sitten pitää varoa, että ei toki tätä kattokulmaa, niin kuin, ettei tää ole liian pystyssä tämä terä. Että se kattokulma pitäisi myös säilyttää. Mutta mä käännän tämä sylinteri sitten toisinpäin. Mä viilaan ensin tämän niin alapuolella. Koska nyt tähän mä en mitenkään edes näe, että pysyykö se kattokulma samaan. No niin, nyt taas viilattu nuo huuhteluaukot. Ihan hyvältä näyttää. Ja nyt tuo C-aukko on aika lailla samalla korkealla kuin nuo muutkin. Se on vaan vähän tommonen omituisen näköinen, kun muuten siitä tulisi niin leviä, että se saattaisi särkeä sen mannarenkaan. Ja nyt jos katsoo täältä pakoaukosta, niin se on aika lailla samalla korkeudella. Elikkä nyt nuo A-aukot on sellaiset, mitä niiden pitääkin. Nyt on niinku sylinteriseenä niin täynnä reikiä kuin voi olla. Tai ehkä ei vielä ihan, mistä sitä tietää. Pitäisikö viilata nuo väliseinät kokonaan pois? No niin, ja seuraavaksi aletaan sitten viimeistelemään nuo lisäpakokanavat. Mä sanoin aikaisemmin, että niissä oli vielä jotakin niin parantamisen varaa. Ja nyt mulla on tässä käristymässä tällaista Vinamoldin muottivahaa. Elikkä tällä valetaan semmonen vahamuotti. Oho, joko se kärähtää. Kyllä nyt keitokset käryätellä. Elikkä tuota kaadetaan tänne, mä teippaan tuo umpeen nuo aukot tuosta ja sitten kaadetaan se tonne ja siitä saadaan sitten semmonen muotti. Ei, se sulahti sen teipi. No niin, nyt laitoin lisää teippiä ja sitten tämä sorvin kärein tänne. Taitaa olla jo liian kuumaa, kun menee tällaiseksi ruskeaksi. Nyt ei kaita yli. No niin, ja sitten vedetään se ulos sieltä. Tässä on kyllä ehkä maailman hämmästyttäviä aina. Ja sieltä pakokaasu-patsas. No niin, ja nyt kun tässä tarkastellaan tätä, niin huomataan, että tässä on tämmönen suora seinä. Mutta sen pitäisi olla semmonen pikkusen kaareva. Sellainen niin sanottu kahvikupin korva. Ja täällä on parempi, koska tästä mä ehtin jo aloittaa. En malttanut heti alkaa kuvaamaan. Mutta se on näköjään mennyt ihan oikeaan suuntaan. Ja sitten tässä on nämä välisillat, niin tästä näkee, että tää tekee tällaisen pienen koukkauksen. Niin tää voisi olla vähän suorempi sillä, että se pari milliä on paksu tuo väliseinä tähän suuntaan. Ja sitten se aikaisemmin koukkaa tosta. No oikeastaan voisi vettää lähes suoraan täältä. Aiemmista viilauksista mulla on jäänyt semmonen kutina, että näiden välisiltojen pienentäminen vaikuttaa aika paljon. Aikaisemmin tässä oli semmoset kauhean pitkät ne välisillat, ne meni tänne asti. Sitten kun mä pienensin niitä näin pieniksi, niin kyllä tuli tehii.
No ei sitä kyllä varmaan enää tule. Ja sitten kun katsoo tätä sivuprofiilia, niin tää on aika hyvä, että näissä on tämmönen niinku ylöspäin suuntaus. Että se kaasu tulee täältä ylhäältä aika sulavasti tonne niinku alaviistoon. Mutta tästä voisi ehkä pikkusen avartaa, niinku, ettei se kapene tässä näin paljon. No niin, eli 2-tahtikeittiössä nyt on poltettu vinamoltit pohjaan. Eli laittoin kuumeneen tuohon levylle ja sitten jatkoin viilaamista. Ja tunnetustihan tämä vaatii erittäin paljon keskittymistä. Ja sitten katsoin tuonne, että ai niin, aukasin kannen, niin jumalaton höyrypilvi. Ja no, tuo on nyt pilalla, sen näkee, että se on niinku, se on tuollaista kumia nyt. Mutta onneksi minulla on vielä tuoretta. No niin, eli nyt olisi kaikki viilailut tehty. Ja tein uudet epoksitäytteet tuonne kanavien lattiaan. Nytten tuon pitäisi olla aika hyvä. Nyt jos kuvittelee itsensä ilmamolekyyliksi, niin se pystyy kävelemään suoraan sisään tuosta. Itse ainakin kävelisin mielellään tuosta tuon männän päälle. Sitten täytin myös tuo C-aukon alareuna, kun se on muuten noin alhaalla. Jostain syystä sinne jää tämmönen railo. Tosi siitä ei tullut ihan täydellinen. Ja pakokanava tuli myös viilattua loppuun. Yhteensä 5 mallia otin. Tässä on eka. Ja olisikohan tämä viimeinen. Kyllähän tässä on jotakin eroja havaittavissa. Tässä on nyt selvästi parempi tää kaari molemmilla puolilla. Sitten on pikkusen lyhyemmät nämä sillat. Ja sitten täällä on vähän jouhevampi tuo käännös. Luulis kyllä, että tuosta pakokaasu pääsee pois. Ja sitten mä tein myös uudet epoksitäytteet tänne alas. Ne aiemmat oli vielä paikallaan, mutta niihin oli tullut niin sellainen rako tänne ympärille. Ja sinne väliin oli mennyt öljyä. Niin ne olisi saattanut irrota. Nyt pitäisi tämänkin olla taas hyvä. Ja viimeksikään nämä epoksitäytteet ei vaikuttanut yhtään mitään. Silloin se teoria oli, että näissä jättimäisissä kanavissa on liian hias virtausnopeus. Mutta eipä ollut vaikutusta, vaikka täytti näin paljon. No niin, nyt korjataan tämä tehopenkin ohjaajalaite. Ja täällä on vikana raju tuho käynyt noille kondensaattoreille. Tuo pyöriä on räjähtänyt niin tuolta alhaalta. Sitten tuolla on tämmönen littana. Sekin on räjähtänyt. Ja nyt se mitä tässä on tapahtunut, niin se on luultavasti semmonen, että kun tässä on tää punainen konkka, niin tämä on irti tuolta. Ja tää punainen on semmonen polyesterikonkka, mikä kestää hyvin niinku virranvaihtelua. Ja tää on sellainen PVM-ohjaaja, että se niinku pätkii sitä ja virtaa siihen jarrumagneetteihin. Ja tässä menee sellaista niinku monen kymmenen ampeerin pulssitusta. Ja sitten nämä elektrolyyttikonkat, mitkä on räjähtänyt, niin
nämä ei normaalisti kestä sitä. En mä edes aikaisemmin ollut hoksannut, että nämä ei kestä. Mutta tää punainen konkka, niin tämä on ottanut kaiken sen kuorma. Nämä on kestänyt niin kauan, kun tää punainen on ollut paikallaan. Mutta nyt tää on rapsahtanut irti, niin sitten nämä on saanut sen kuorma ja ne on hajonnut välittömästi. Mä kyllä mietin, että toinen skenaario on saattanut olla se, että tämä vihreä on räjähtänyt ensin ja sitten siinä on käynyt niin semmonen up in the ass of Timo, että se on niin tyrkännyt tämän irti tosta. Mutta kun tätä tutkii, niin ei se ole sitä välttämättä työntänyt siitä. Se on niin just ollut tossa kiinni ja sitten naps tuo juotossa irron. Ja nyt minun suunnitelma tämän korjaamiseksi on hyvin yksinkertainen, että otetaan nuo räjähtäneet vaan pois ja sitten kiinnitetään paremmin tämä punainen. Ja sitten mä voisin laittaa sitä PWM-kytkentätaajuutta vähän nopeammaksi, koska tässä on nyt, olikohan vaan 1000 Hz. Ja mä lukin, että se niin hittaalla taajuilla ne on todella suuria ne pulssivirrat näissä konkissa. Ja sitten kun suurentaa sitä taajuutta, niin sen pitäisi pienentyä. No niin, nyt olisi tuo pelkkä punainen konkka juotettu siihen. Nyt mä porasin reijät tuohon piirilevyyn, että se varmasti pysyy siinä. Katsokaa, Rikosessa on taas penkissä. Siitä on varmaan yli 4 kuukautta, kun se on viimeksi ollut tossa. Ja nyt mä oon käynyt erittäin pitkälle sen taistelun tämän tehopenkin kanssa. Koska mähän päivitin tämä siinä edellisessä perämoottorijaksossa. Tässä on nyt uudet nämä alumiiniosat. Ja täällä ei pitäisi olla enää sitä ongelmaa, että nämä roottorit hinkkaa näihin magneetteihin. Sen ei enää pitäisi kipinöjä. Ja sitten mun on pitänyt testailla, että toimiiko se vielä samalla lailla. Ja sitten kun täältä ohjaalaatteesta oli paukahtunut ne kondensaattorit siinä perämoottorijaksossa, niin mun piti tänne tehdä parannuksia. Mä oon nyt laittanut tonne lisää noita taistelija punaisia konkkia, mitkä kestää. Mutta sitten siinä tuli pari komplikaatiota. Kun mä kytkin tonne virrat uudestaan, niin siellähän paukahti heti. Kuului vaan pammaus ja sitten sininen salama tuolla. Mutta ilmenikin, että se oli vaan sellainen huolimattomuusvirhe, että siellä oli tinasilta. Siellä oli oikosulku ja sitten se vaan paukautti sen oikosulun pois ja sitten se toimi. Ja sitten tuli toinenkin pammaus. Mutta siinä oli kyse siitä, että siellä paukahti sellaiset diodit, mitkä mä olin niinku arvaamalla mitoittanut. Ne oli vähän niinku semmoiset ylimääräiset suojadiodit, mutta ne ei toiminut. Kun nyt kun mä muutin näitä kondensaattoreita, niin nyt ne diodit ei enää kestänyt. Mutta silläkään ei ollut sen toiminnan kannalta merkitystä sitten. Nyt mä oon tätä testaillut ja tuon pitäisi taas toimia. Eli nyt olisi tarkoitus alkaa taas kokeilla, että onko mitkään vaikuttanut. Eli nyt tämä vanha sylinteri on viimeistelty. Josko minä nyt sanoisin viimeisen kerran, että tästä ei pysty enää viilaamaan. Ja nyt pitäisi olla kaiken kunnossa. Tässä on tää uusi tämä kiinnikelevy. Käytiin äsken käynnissä ja ihan hyvin kävi. Ja nyt kokeillaan ekana, että paljonko antaa tehoa näillä vanhoilla pensoilla, mitkä on 4 kuukautta ollut tuolla. Ja viimeksi oli ennen Jurvaan lähtöä, olikohan tasan 13. Mutta nyt kun mä oon viisastunut näistä tehopenkki-yksityiskohdista, niin nyt tähän tulee sellainen muutos, että tämä ottaa nyt huomioon tämän takarenkaan inertiaa. Koska nyt kun tässä tää rulla on niin kevyt, niin jonkinlainen osa sitä tehosta menee tämän takarenkaan kiihyttämiseen. Ja itse asiassa niin tämä moottori itsensä kiihyttämiseen. Ja nyt kun tässä tehopenkin softassa oli se puki, mikä löytyi siinä perämoottorivideossa, niin se ei ole ottanut niin mitään inertiota kunnolla huomioon. Se ei ole ottanut edes tämä jarrun sitä inertiaa, vaikka tämähän on tosi pieni. Ja nyt jos tarkkoja ollaan, niin tässä jarrupenkissä ei välttämättä pitäisi vaikuttaa ne inertiat, jos tehdään sellainen mittaus, että se on niin vakio kierrosluvulla
tai kiihtyy hyvin hitaasti. Silloin jos siinä ei mikään kiihy, niin silloin se kaikki teho niin näkyy tällä voima-anturissa. Mutta mulla nyt tää toimii sillä tavalla, että se tekee sellaisen samantyyppisen kiihdytyksen, mitä siinä inertiapenkissä. Niin näillä pyörivien osien inertiolla pitäisi olla pieni vaikutus siihen lukemaan. Ja ei ole huijausta, vaan siinä nyt otetaan kaikki jutut huomioon, mitä ei ole aikaisemmin otettu. Ja käydäänpä inertianumerot läpi, eli tässä mulla on periaatekuva tästä systeemistä, ja tässä on tää dynorulla, ja sen inertia on 0,13. Ja sitten on tää takarengas, jota ei ole aikaisemmin huomioitu. Ja tää takarengas on 18 tuumainen. Ja nyt tää oletetaan sellaiseksi ohutseinäiseksi renkaaksi, ja sen hittausmomentti on massa kertaa sädepotenssiin 2. Ja nyt mä oon laskenut tälle sellaisen arvon, että se on 0,25. Mutta tätä ei voi suoraan lisätä tähän dynorulla inertiaan, koska näillä on eri halkasia. Ja tämä pitää skaalata tällä välityssuhteella sillä, että se vaikutus vastaa niin tätä rullan nopeutta. Tämän hitausmomentti menisi niin tänne rullan nopeudelle. Niin se pitää kertoa sillä välityssuhteen neliöllä. Ja silloin tästä tulee 0,075. Ja nyt mä laitan näette summan tuohon Dynosoftaan. Ja sitten ilmeni myös semmonen juttu, että mä olin mitannut tämän takarenkaan kehää väärin. Eli mä olin joskus onnistunut mittaamaan, että se oli 1,85 m, mutta oikeasti se on 1,92 m. Mutta tämä ei nyt onneksi aiheuta muuta kuin sen, että ne kierrosluvut on pikkusen väärin. Oikeasti ne tehot on vähän alemmilla kierroksilla. Ja tämä on nyt jopa hyvä uutinen, mutta katsotaan sitä myöhemmin. No niin, ja surullisesti päättyi. Eli nyt tuossa tehopenkissä on siltikin jotakin ongelmaa. Siinä meni tappiin se virrasäätö ja se ei siltikään se ei jarruttanut tarpeeksi. Ja nyt se ongelma on se, että nyt kun tästä on poistunut se hinkkaaminen, niin se ei enää jarruta niin kovaa. Ja nyt mulla on ollut tuolla sellainen rajoitus sille virralle, että se ei mene aivan tappiin. Niin nyt se tavallaan otti siihen rajoittimeen. Mutta mä kokeilin tässä vähän aikaa sitten, että ilman tuota ohjaanlaitetta, kun työnsi täydet virrat tuonne suoraan tuosta hitsikoneesta, niin kyllä se jakso hyydyttää tuon mopo. Eli tuo pitäisi olla ratkaistavissa sillä, että mä otan vaan sen rajoituksen pois sieltä. Mutta sitten mä koitin tehdä sillä, että mä koitin pistää isommalle vaihteelle vitoselle. Koska isommalla vaihteella se vääntö laskee tuolla takarenkalla, niin sitten sen olisi pitänyt pystyä jarruttaa. Mutta sitten kävikin niin, että vaihteesta on rikki. Eli siellä jurvassa jo se kutosvaihe lakkasi toimimasta, mutta nyt ei toimi enää vitonenkaan. Eli siinä ei pysy päällä vitonen tai kutonen. Kyllä että tuntuu taas niin mahtavalta. Niin hirveästi käyttänyt taas vaivaa, että saa tämän tähän tehopenkkiin ja kaikki toimii. Niin sitten tulee vyörymällä päälle noita vikoja. No, tänne saatiin 12 ja 8. Se nyt jäi kesken, mutta tuo on ihan lupaava. Se ei päässyt vielä huipuille asti. Mutta se olisi sitten taas tämä alakerran aakaisua jossain kohti. Nyt jos mä pikkusen säädän tuota ohjaanlaitetta, niin pitäisi pystyä vielä nelosvaihteella penkittämään. Eli kokeillaan tehdä se seuraavaksi, jos saataisiin edes jotakin tehoja mitattua. Ja sitten se ohjaanlaitteen korjailu eskaloitu ja mä lopulta päätyin myös kalibroimaan uudestaan tuo voima-anturi.
No niin, ja nyt olisi tällainen työmaa, että mä kalibroin uudestaan tämä voima-anturi. Ja nyt mulla on tässä painona tämmönen oikean semmosen rekaa sähköjarru, sellaisen Telma, joka on niinku samanlainen mitä tuo mun Dyno-jarru, mutta huomattavan paljon isompi. Niin mä sain joskus lahjoituksena tämmösen roottori siitä. Silloin oli kysymysmerkki, että mitä materiaalia näiden pitää olla, ja mä sain sitten lahjoituksena. Ja sitten mä kokeilin porraamalla, että se on normaalia terästä. Ja tämä painaa nyt ruhtinaalliset 34 kiloa, niin tästä saa nyt tällaisen esipaino. Mä kalibroin tämän nyt niin sille alueelle, mitä tämä anturi näkee siinä käytössä. Viimeksi mä kalibroin vain jollain 10 kilon painolla. Mutta siinä käytössä tähän tulee niin joitain kymmeniä kiloja, niin 50-70 kiloa saattaa olla maksimissaan. Niin nyt mä teen sillä, että mä laitan tällä sellaisen esipainon tuohon. Ja sitten mä lisään kalibrointipainona joku 10 kiloa. Ja sitten mä katson siitä, että paljonko se lukema lisääntyy. Niin sitten sen pitäisi olla tarkka kalibrointiarvo siinä niin sillä alueella, missä tuo toimii. No niin, eli nyt mulla killuu tuossa tuo jyrsimen jakopää. Ja tuolla näkyy tuo raaka-arvo. Eli nyt mä otan nuo ylös, ja sitten kun mä punnitsin tuo äsken, tuo painaa 15 ja 8, niin mä saan siitä sen kalibrointiarvo. No niin, nyt se olisi kalibroitu, ja nyt on vaan tuo vauhtipyörä tossa. Ja katsotaanpa näyttääkö se nyt oikein tuon paino. Nyt sen pitäisi näyttää se oikein. Niin nyt tuo mun systeemi on sillä, että se anturi mittaa newtoneita. Siis niinku pelkkää N, ei newtonmetriä. Se newtonmetri tehdään myöhemmin. Mutta nyt jos mä pistän, kun tuo vauhtipyörä painaa 33,5 kiloa, niin se muutetaan newtoneksi, kerrotaan 9,81. Niin se on 328. Ja samaa pitäisi näkyä täällä. Ja sehän on sama. Eli nyt se näyttää tämän vauhtipyörän paino oikein, vaikka mä en käyttänyt tämän itse vauhtipyörän painoa siinä kalibrointioperaatiossa. Tämä oli vaan niinku semmonen esipaino. No katsotaanpa millaisia teholukemia nytten tulee. Nyt kun mä vertasin siihen vanhaan kalibrointiarvoon, niin se vähän näyttäisi, että teoriassa nytten tulee pienempiä lukemia. Onpa harmillista. En tiedä voiko sitä hyväksyä. Nythän se virhe saattaa tulla siitä, että kun mä punnitsin sen kalibrointipainon tämmöisellä normivaakalla. No niin, elikkäs nyt minä olen tässä taistellut taas näiden omatekoisten laitteiden kanssa. Olisinko tässä 4 tuntia taistellut yhteensä. Ja nyt olen saanut siihen pisteeseen, että nyt tuo tehopenkki toimii taas sillä tavalla, että sillä saa niinku tehtyä semmoisen yhtenäisen vejo. Ja täällä olisi nyt käyrää, mutta nyt kun tuon noin sahalaatasta, niin mä en tässä viitti tehdä mitään tarkempia päätelmiä. Mun pitää jälkikäteen koneella vähän prosessoida noita. Nyt mä luulen, että tässä on ongelma se, että tämä tuo vääntöanturin lukema on kyllä ihan tasasta, mutta sitten tuossa rullan kiihtyvyystiedossa, niin siinä on sellaista heittelyä, jota on tosi vaikea saada pois. Mutta sillä ei pitäisi olla älytön vaikutus siihen teholukemaan. Mutta jos mä prosessoin nuo käyrät sillä, että mä filtteröin sen kiihtyvyystiedon, mutta en koske siihen voima-anturitietoa, niin sitten pitäisi tulla luotettavampi käyrä. Mutta joka tapauksessa niin nyt täällähän on erittäin iloinen 15 hevosvoimaa. Ja se on tollanen piikki tossa, mutta kyllä tästä silti näkee, että 14,5 on maksimi.
Tai kyllä se on vähintään se 14,5. Mutta kuten on jo huomattu vuosikausia aikaisemmin, niin se on se ensimmäinen kylmärykäisy. Siinä on aina hirvittävät voimat tuolla moottorilla. Mutta sitten kun antaa vähän lämpöä sille, niin hyytyy. 13,3 on tossa. Mutta kyllä mä sanoisin, että se viilaus on vaikuttanut, koska ei tällä millään saanut niin tänne 14,5 silloin joskus viime kesänä, kun mä kokeilin. Ei millään kylmärkäisyllä saanut. Ja nyt kun mä kalibroin uudestaan tuon voima-anturin, niin ainakin teoriassa se mun mielestä piti mennä niin pienemmäksi sen lukema. Eli siinä vanhalla kalibroinnilla olisi ollut vieläkin enemmän. No, hirveää spekulointia jostain hevosvoiman 10-osista, mutta tällaista tää 50-kuutioisen moottorin virittely tahtoo olla. Mutta eiköhän se uusi ennätys on nyt 14,5. Jos se sen kerran onnistuu rykääseen kylmällä moottorilla, niin eikä se haittaa. Ajossa pitäisi vaan sitten olla jääkuutiota siinä moottorin päällä koko ajan, että se pyssyisi se teho siinä. Ja nyt tässä on tosiaan tämä minun viimeisin MM2003 putki. Se MM2003 kuvasti sitä pettymystä, mikä oli jääkiekon maailmanmestaruuskissossa. Eli tämä putki oli silloin vähintään yhtä suuri pettymys, koska se ei taaskaan lisännyt piikkitehoa. Mutta ei voi kyllä sanoa, että tämä toimisi huonostikaan. Ja tämä putki tuntuu olevan semmoinen hieman alakertaisempi. Eli sillä mun ensimmäisellä putkella, millä on ylempänä tehot, niin sillä pitäisi tulla vieläkin enemmän. Mutta mä en nyt viitti alkaa vaihtaa tuota putkea. Nyt kun mä kuvaan tätä, niin edellisen videon teosta on joku 2 kuukautta. Pitää nyt saada ulos tämä. Ja sitten katsotaan suodatetut versiot. Tässä on nyt ennätys 14 ja 9. Ja ekana tietysti katsotaan, että paljonko se on vaikuttanut se inertia-juttu ja sitten se voima-anturin kalibroiminen. Ja nyt mä pystyn tekemään sillä, että mä käytin raakadataa lokea ja sitten mä laskin niistä arvoista uudestaan sillä vanhalla kalibrointiarvolla. Ja tämä oli tulos sillä vanhalla kalibrointiarvolla ja sitten sillä pukilla, mikä ei ottanut huomioon sitä inertiaa. Ja nyt tähän tämä on mennyt alaspäin, eli 0,8 heppaa on vähentynyt. Ja tämä johtuu kokonaan sitten uudelleen kalibroinnista. Ei olisi pitänyt tehdä sitä, olisi saanut juhulia ihan kunnolla. Lähemmäs 16 olisi ollut. Mutta ehkä tämä on nyt sitten enemmän oikein. Ja sitten verrataan vanhaa ennätykseen, mikä on ollut 2024 syksyllä. Ja tässä on ollut 14 ja 2. Mutta nyt kun se takarenkaan kehä oli silloin mitattu väärin, niin tämä on nyt korjattu. Eli se teholle on niin näin paljon alempana. Ja sitten mä vielä korjasin tämä, että tämä vastaa nyt tätä uutta kalibrointia. Eli silloin on ollut niin 13 ja 8. Ja tässä nyt pitäisi minun järjen mukaan olla vertailu, että paljonko on vaikuttanut se pytyy viimeistely. Tosiaan ei se ehkä oikeasti ihan näin paljon ole, koska tässä on tietenkin myös lämpötila muuttunut. Mä luulen, että tässä vanhassa videossa se on varmaan käynyt tässä vähän laihalla. Yleensä se silloin jää tästä kuopalle. Mutta kyllä mä sanoisin, että siinä on 1 heppa tullut lisää. Ja nyt kun tää kierrosluku on vasta 13 000, niin tässä on vielä varaa korottaa sitä aika paljonkin. Aikaisemmin mä luulin jo, että se on niin jo käytännössä maksimissa, koska minun käsityksen mukaan tällaisella läppäventtiilimoottorilla ei pysty saamaan niin sitä tehohuippua paljon yli 14 000. Mutta nyt näyttäisi, että tähän olisi varaa laittaa vielä paljon lyhyempi putki. No, lyhyempää putkia on kyllä aiemminkin kokeiltu, eikä sillä saatu mitään juhulia aikaiseksi. Mutta en tiedä, olisiko tässä nyt onni kääntynyt. No niin, ja nyt päästäänkin sitten tähän seuraavaan isoon aiheeseen. Eli kisabensa. Ja tässä nyt olisi tämmönen VP Racing pönttö. Ilmeisesti amerikkalaista laatutavaraa. Ja tämähän ei ole täys, täällä on pohjat. Mä sain tämän lahjoituksena. Mutta kyllä siellä ainakin 2 litraa on
Kyllä tuolla saadaan hyvin testattua. Ja voiko kisapensa vaikuttaa? Ja kyllähän se nyt nimestäkin kuulee, että pakkohan se on vaikuttaa. Kilpaosaat vaikuttaa aina. Paitsi ehkä minun pajassa. Ja nyt minun oma veikkaus on, että tämä ei käytännössä vaikuta. Mä luulen, että jos se vaikuttaakin, niin se on taas se perinteinen, että se on naurettavan pieni. Ja käynpä nyt läpi minun perusteet sille, että miksi mä luulen, että tuo ei vaikuta. Ja listataanpa nyt syyt, että mikä tässä kisapensassa on se mainostettu tekijä, että miksi se vaikuttaa. Ja eka on oktaaniluku. Ja nyt tähän normipensassa, mitä mä yleensä käytän, niin on 98. Ja tässä kisapensassa, mä en nyt muista tarkkaan mikä tossa on. Pitää katsoa se, mutta mä nyt luulen, että se on yli 100. Sanotaan vaikka, että 110. Ja nyt monet varmaan tietääkin, että ei tää oktaaniluku kerro mitään polttoaineen tehon tuotosta. Se ei ole mikään semmonen, että mitä enemmän oktaania, niin sitä enemmän tehoa. Vaan tää oktaaniluku on sellainen vertailuluku, mikä kertoo sen polttoaineen paineen ja lämmön kestävyyden. No yleisesti siitä puhutaan niinku nakutuskestävyytenä, mutta mikä aiheuttaa nakutuksen, niin se on paine ja lämpötila. Eli jos on sellainen kovasti viritetty moottori, niin siellä palotilassa saattaa olla niin kova lämpötila ja paine, että tällaiset normaalioktaaniset polttoaineet alkaa nakuttaa. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että kun on se moottorin palotila, no niin, ja tussi lakkaa toimimusta. Eli jos tässä on sellainen kuviteltu moottorin palotila, niin tässä on tulppa ja tässä on mäntä. Niin normaalisti se haluttu tilanne on se, että se polttoaine ilmaisas alkaa pallaa tässä ja sitten se palaaminen etenee niin kuin pallorintamana tänne joka paikkaan. Mutta sitten jos se moottori alkaa nakuttaa, niin sitten kun se tulppa on ensin sytyttänyt, niin tästä lähtee lieska eteneen tänne. Mutta sillä välin kun täällä on sitä seosta, niin täältä niin kuin säteilee lämpöä tänne. Ja sitten tässä oleva polttoaineseos syttyy itsestään. Ja sitten tästä lähtee sellainen toinen paineaalto tai lieska. Ja sitten kun nämä liekkirintamat törmää tässä, niin tästä tulee semmoinen kova painepiikki. Ja sitten kovasta painepiikistä tulee se nakutusääni. Toisaalta ainakin mitä mä oon itse kuullut näitä nakuuttavia mopomoottoreita, niin se ei kyllä ole mikään nakuutus, vaan se on semmoinen enemmänkin ritiinä tai särinä. Mutta tästä omasta moottorista mä en oo sitä koskaan edes kuullut. Lähinnä tämä ongelmakin osaa ilmajäähytteisiä moottoreita. Eikä nyt ymmärretään tää oktaaniluku, eli mitä korkeampi oktaani siinä polttoaineessa on, niin sen vähemmän tapahtuu tätä ei-toivottua ilmiötä. Tai sitä ei tapahdu ollenkaan. Ja nyt tulee kysymykseksi, että tarvitseeko sinun moottori tätä? Ja nyt tällainen 50-kuutinen moottori, niin sen etu on siinä, että se palotila on todella pieni. Että se on niinku halkaisia 40 milliä. Ja sitten jos otetaan joku auton moottori, niin se voi olla joku todella suuri. Joku 100 milliä. Niin nyt tämä pikkuruinen mopomoottori, niin se on hyvin epätodennäköistä, että tuo tilanne tulee, varsinkin jos on vesi jäähytetty. Koska tämä on niin pieni, että se palorintama ei ehdi lämmittää näitä nurkkakaasuja. Mutta tällaisessa automoottorissa se on ihan eri tilanne. Ja nyt koska mä en ole nähnyt nakuutusta näissä vesijäähytteisissä mopomoottoreissa, ja niissä on käytetty, mä oon itse käyttänyt tätä 98 ja ei mitään merkkejä nakuutuksesta. Niin tästä minä suoraan päättelen, että tämä ei tule hyödyttämään millään tavalla. Ja nyt toinen juttu tässä oktaanihommassa on se, että tällä 110 oktaanisella pystyisi laittamaan enemmän sytytysennakkoa. Mutta siinäkin on kyse siitä, että ensin on haettu tällä normipensalla
sellainen kohta siitä sytytysennakosta, mikä on niin se maksimi, mikä antaa parhaan teho ilman, että se alkaa nakuttaa. Mutta sitten jos sellaista pistettä ei ole ollenkaan, että missä se alkaisi nakuttaa tai tulisi enemmän tehoa kuin laittaa isomman ennakon, mutta ongelma on se, että alkaa nakuttaa. Mutta sellaista tilannetta ei nyt ole tässä, niin ei se vaikuta, vaikka tällä laittaa enemmän ennakkoa. Eli tästä voisi sanoa, että tämä joissain tilanteissa voi epäsuorasti lisätä tehoa sillä, että sä pystyt laittamaan enemmän ennakkoa, joka saattaisi tuottaa se enemmän tehoa, mutta sitä ei vaan pysty laittamaan tällä normipensalla. No niin, ja sitten toinen luppaus, millä tämä kisapensa luppaa enemmän tehoa, niin se on se polttoaineen hapeen määrä. Polttoaineen happipitoisuus. Ja nyt yleisesti voisi sanoa, että moottorin virittämisessä viilataan kanavia, mutta mikä on se kanavien viilaamisen lopullinen tarkoitus tai lopputulema, mitä tavoitellaan? Niin jos tässä on taas sylinteri ja mäntä ja sitten täällä kanavat, niin se ydintavoite on oikeasti se, että saadaan happiatomeja tai happimolekyylejä tänne männän päälle. Loppuviimein tämä koko virityshomma kulminoituu tähän, että saadaan mahdollisimman paljon happea, mikä voi yhtyä siihen polttoaineeseen. Se itse polttoaine on toissijainen juttu tässä, koska polttoainetta voidaan aina syöttää mielin määrin, mutta tätä hapeen määrää rajoittaa sen näiden kanavien virtaavuus ja sitten se, että kuinka kauan nämä on auki nämä kanavat. Ja nyt yksi konsti virittää tällaista moottoria hurjasti, niin se on lisätä tätä hapeen määrää joko polttoaineella tai sitten ahtamalla. Ja nyt meillä on se taakapolttoaine, minkä mä mainittiin siinä videon alussa, eli nitrometanoli. Ja itse asiassa siinä tämä nitro on nitrometaania. Ja tätä sitten sekoitetaan tähän metanoliin. Ja mä nyt en tiedä sitä tarkkaan, mutta mä piirrän tähän sellaisen summittaisen kuvan niin tästä nitrometaanin molekyylirakenteesta. Siinä on atomeja näin, mä en muista mitä ne on. Mutta sitten siinä on 1 tai 2 happea. Eli tuolla on happi. No sekin jo oo. Yksi oli ainakin typpi. Ja sitten on vetyä. Mutta tässä on nyt tärkein tämä happi täällä, koska sitä me halutaan tänne moottorisylinteriin. Ja nyt tässä on se merkittävä, että tässä tämä happi on siinä on heikko sidos tässä. No mä nyt varmaan saatan puhua aika vääriä juttuja. En ole tutkinut kemiaa kovin tarkasti, mutta näin mä oon ymmärtänyt, että tässä ei ole sellaista vahvaa sidosta tällä hapeella näihin muihin. Ja nyt se mahdollistaa sen, että kun tätä tungetaan tonne moottoriin, niin sitten tämä happi pääsee irtautumaan siellä ja sitten se pystyy yhtymään tähän mitä on tässä metanolissa. No onko se sitten, että se yhtyy myös tähän vettyyn ja sitten oliko täällä hiiltäkin. Ja se on siis se palaaminen. Ja tehoahan saadaan lähes rajattomasti, että onko niissä nyt 10 000 heppaa niissä Topfoil-kiihdytysautoissa. Ja siitä päästäänkin nyt siihen, että lupaako tämä VP Racing kisapensa sen, että tänne menee happia tänne sylinteriin, jos kaajat tätä tankkia. Ja näissä on muutama prosentti sitä happia. Ja mikäli mä oon oikein ymmärtänyt, niin tämä on hyvinkin samanlaista kuin se pumppupensa, mutta tähän on lisätty happea jälkikäteen jotenkin. Ja nyt kun tiedetään tämä, kuinka valtavan tehokasta tämä nitrometaanipolttoaine on, koska se perustuu siihen, että sinne pystytään tunkemaan väkisin näitä happiatomeja, niin siitä voisi päätellä, että kyllähän tämä pitäisi lisätä tehoa niin, että softajakin sanoo, että vaikuttaa.
Mutta nyt minä tulen esittämään kysymyksen, mitä mä oon itse pohtinut. Elikkä mulla on tässä nyt kuppi ja täällä on vettä. Minäpä kaajan vettä tänne kuppiin. Ja nyt kuten tiedetään, niin veden molekyylikaava on H2O. Ja siellä on tämä sama happi. Elikkä nyt tässä vesikupissa, niin no, onko siinä 1/3 varmaan näitä happiatomeja? Ja vaikuttaako, jos mä kaajan vettä tankkiin? No kyllä se varmaan jotakin vaikuttaa. Mutta minusta se ei lisää tehoa. Elikkä nyt tässä on minun mielestä kysymys siitä, että kun tässä vedessä tämä happi on niinku vahvasti sitoutunut näihin vetyatomeihin, tai tää on vedyn palamistuote, jos tässä on ne 2 vetyä. Toivottavasti en taas piirrä ihan väärin. Ja tuossa on se happi, niin se on tiukasti kiinni näissä vetyatomeissa. Elikkä nyt jos johonkin polttoaineeseen on lisätty jotakin tällaista happea sisältävää liuosta, mikä sattuu liukenemaan siihen polttoaineeseen, niin silloin voi kyllä sanoa, että joo, kyllä siinä on happea seassa. Mutta sitten on vielä se, että pystyykö se happi osallistumaan siihen palaamiseen täällä moottorissa. Ja tällä nitropolttoaineella se pystyy, koska tässä on sellainen erikoinen sidos, että tää pääsee irti tää happi tästä näistä muista. Elikkä nyt minun mielestä joku ehkä nyt saattaa hermostua, voi olla väärässäkin, mutta mun mielestä tämmönen hapetettu polttoaine, niin tämä saattaa olla jonkinasteinen huijaus. Koska jos tässä olisi oikeasti 5% happea, mikä osallistuu palaamiseen siellä moottorissa, niin sen tehon lisäyksen pitäisi olla todella selvä. Ja sehän tässä tullaan nyt näkemään. Mutta siinä on minun epäilys nyt, että vaikka täällä onkin happiatomia sisällä, niin se ei vielä tarkoita sitä, että se happi osallistuu siihen palaamiseen. Ja itse asiassa nyt se etanolipolttoaine, niin siinä etanolissakin on happia. Ja se etanoli antaa kyllä enemmän tehoa, mutta se johtuu siitä, että se jäähyttää sitä moottoria samalla niin tehokkaasti, niin se pystyy silloin imemään enemmän ilmaa se moottori. Ja sitten siinä etanolissa on myös niitä nakutuksen kesto-ominaisuuksia. Mutta sekään ei lisää tehoa mitenkään räjähdysmäisesti niin kuin tuo nitro. No niin, eli jos nyt olisi luento pidetty ja nyt olisi aika sitten alkaa sekoittelemaan polttoainetta ja katsomaan, että mitä tapahtuu. Making power, vai onko se sama kuin tuo vesi? Eipä vaikuttele. Ja nyt mulla ei ole oikein mitään hyvää konstia siirtää tätä täältä säiliöstä. Ja eipä ole oikein mitään kanisteriakaan, koska kaikissa kanistereissa on normipensaa. Niin kokeillaan nyt tämmönen erittäin monimutkainen tapa. Mun pitää tietysti tietää, että paljonko sitä tulee. Mä kaajan ensin tuohon, sitten tuohon mittakoppiin. Sitten mä kaajan tankkiin ja sitten sekoitan öljyt ja ravista. Mutta jos tämä nyt kovin loiskuu, niin sitten pitää keksiä jotakin muuta. On kyllä tymäkät huurut tulee. Ei ehkä se paras tapa tankata. Tää haisee sellaiselle makealle. On todella erilainen haju mitä normaali bensassa. Ja sinne tankki. Happea. Ja sitten 5% öljyä. Tämän kai pitää sekoittua tuohon ihan samalla lailla kuin normaali bensa. Sitten ravistellaan. Niin. Nyt ollaan valmiita toteamaan, onko polttoaineessa hapettavaa happea vai ei.
Ja tämä on nyt sikäli harmi, koska tuo tehopenkki ei edelleenkään toimi niin hyvin, että saisi niinku aivan sellaisia luotettavia kääriä. Mutta kyllä tästä nyt se näkyy, että jos se selvästi vaikuttaa, niin kyllä sen pitäisi näkyä. Ja nyt tää on yli tunnin ehtinyt jäähtyä. Ja täällä on niinku 10 astetta täällä tallissa. Tää on nyt niinku käden lämpöinen. No, ei ole varmaan sitäkään enää. No, todennäköisesti ei saada yhtä hyvää sitä kylmärkää syödä. Mutta ei se kovin heikko pitäisi olla siinä ensimmäisellä. Onpas jännittävää. Miltähän se kuulostaa? Kisaa bensan. Vaikuttiko? Vaikuttiko? Pääsenkö sanomaan? Onko Amerikan pojan liemi? Onko se ratkaisu? 14 ja 9 sanoo ei huonosti. Nyt on kyllä erittäin harmillinen tuo syherö. Periaatteessa sen pitäisi mennä niinku tuo syherön keskellä. Mutta mä en tiedä, että miksi se välillä on kuitenkin jäänyt tänne alemmas. Että onko tää alempi totuus vai sitten tää ylempi. Mutta katsotaanpa nyt siihen normaalipensaan verrattuna ennätykseen. Ja ei. Normipensa voitti. Vaikka tossa on syherrä, niin sen näkee ihan selvästi. Paitsi että nyt tuo punainen oli niinku toinen veto sillä kisapensalla. Eli se ei ollut niinku se aivan paras. Tai siis siinä näytti olevan isoin lukema. Tässä oli aivan ensimmäinen veto tuolla kisapensalla. Ja se on niinku vähän lähempänä. Ja nyt jos miettii, että tää ennätys oli niinku, tuo mopo oli täysin huoneenlämpöinen, taitaa olla varmaan 10 astetta, niin sillä on tullut tosi hyvä. Mutta sitten tällä kisapensalla se ei ollut ihan saanut sitä, tai se ei tietenkään ollut ihan jäähtynyt vielä. Siinä on pikkusen ollut lämpöä, niin se ehkä nyt näkyy tässä. Ja nyt voisi varmaan olettaa, että jos taisi ollut tällä kisapensallakin se huoneenlämpöinen, niin se olisi ollut sama. Ei vaikuta. Mutta sitten tässä kuumalla moottorilla normipensalla se on hyytynyt tuonne 13,3. Niin mihin se hyytyy tuolla kisapensalla? Sillä se ei ole hyytynyt niin paljon. Kisabensiinillä kuumallakin moottorilla se jaksaa tällä ylhäällä kiertää. 14,5 on maksimit tossa. No jos silmällä keskiarvottaa, niin 14. Ja tässä näkyy punaisella tää kisapensa, se on parempi tässä kun on kuumentunut moottori. Voiko mukaan ollut? Ei tuo ainakaan huono oo.
No ja nyt jotta mä saan täydellisen varmuuden tästä asiasta, niin nyt mä otin ne kisapensat pois ja mä laitan uudestaan normipensaa. Nyt ei ainakaan jää muuttujaa siitä lämpötilasta. No niin, eli siinä on kisapensalla eka veto, sitten normaali pensa takaisin. Normipensalla näyttäisi olevan parempi tästä. Ja hyvin samaa luokkaa tällä lopussa. Ja sitten suodatetut käyrät. Tässä on kisapensa vastaan ennätys. Ja vejätys on näköjään jäänyt vähän kesken tällä kisapensalla. Se olisi varmaan kiivennyt tänne aika samaan kohtaan, mutta tästä on heikompi. Ja sitten kun laitoin sen normaalipensan takaisin, niin se pääsi melkein yhtä hyvää mitä tää ennätys. Jos nyt ei huomioida tuota ennätysvetoa. Ja sitten kisapensalla kuumaksi huuatettuna. Ja sitten se normaalipensa takaisin. Ja ehkä voisi sanoa, että sillä kisapensalla se ei jostain syystä hyydy niin herkästi. Mutta näissä kyllä näyttää tulevan niin paljon vaihtelua. Ei oikein voi sanoa varmasti, että mistä johtuu, että se on tässä kyykähtänyt. Tässä on kisapensalla toinen veto 14 ja 9. Ja sitten normaali pensa takaisin toinen veto. Käytännössä identtinen, mutta jostain syystä jaksaa vähän enemmän kiertää tuolla kisapensalla. Minusta ei ole selkeää eroa. Elikkä tämmöistä tavaraa oli tämä. Ja onpahan taas vähän vaikea sanoa. Mutta kyllä tosta mun mielestä pystyy kaksi asiaa sanomaan. Ennätystä ei tullut kisapensalla. Ja sitten, että vaikuttaako se mahdollinen happi siellä. Jos se vaikuttaisi, niin mun mielestä se pitäisi olla todella selvä se ero. Mutta se ei kyllä siltä vaikuta. Ja nythän tässä on tietysti se, että mun pitäisi säätää kaasaria. Se voi olla, että isommalla suuttimella tulisi enemmän tehoa sillä kisapensalla. Se voi olla myös, että normipensalla tulisi enemmän tehoa. Mutta mulla ei nyt tähän videoon ole mitenkään aikaa enää alkaa kokeilemaan. No se on mahdollista. En kyllä itse usko, kun mä oon sen niin monta kertaa tehnyt, että jumppaa niitä suuttimia eestakaisin. Ja se vaikutus on lähinnä se, että saattaa tulla tänne keskelle vähän enemmän tai sitten tänne ylös, niin kuin tänne pitemmälle. Mutta juuri koskaan se ei merkittävästi muutu tuo huippu. Kyllä tämä mun mielestä meni niin kuin mä vähän arvelinkin, että jos siellä onkin vaikutus, niin se on vähintään epäselvä. ei vaikuta. Elikkäs tässä olisi tämänkertainen jakso. Ja tällä kertaa päättyi hyvinkin iloisesti. Teho meni ensin alaspäin, mutta nyt voidaan laittaa se taas tonne, missä se aluksi oli. Ja siltikin saatiin enemmän tehoa mitä aikaisemmin. Ja nyt kun on saatu projektille oikea tavoite, mikä ei perustu harhoihin, niin nythän tämä alkaa vaikuttaa jo ihan hyvältä. Seuraavaksi mä alan työstämään suuria muutoksia, jolla pitäisi pystyä ottamaan viimeinen ratkaiseva askel.